Tuolla istuu ihan vittu pelottavissa. Häh? Tuolla, kato. Siinä mestassa. Eihän smurguja. Mennään vittuun. Smurgut tulee. Helsinki. Ei, mutta tässä ihan edes. Mikä tuo on? Hei. Mikä? Tuo rakennus. Finlandia-talo. Ei, mutta taas ihan niinku tässä. Onko se Finlandia? Toi valkoinen. Joo, toi valkoinen. Toi väärä. Se on Finlandia-talo. En mä tiiä, vittu. No niin vittu, hei kuunnelkaa. No ne, moro! Me ollaan kampis. Part 4. Part 4, part 3 tosiaan jäi vähän niinku väliin, koska oli niin ulmeininki. Käännetään tänne päin, tässä on valo. Joo. Niin. Meni vähän vituiksi homma. Tuolla on nyt stadis ja vähän käännet. Pikkuhiljaa. Midistä. Ei mitään hätää, mutta siis mennään vittu. Kato kun vitustetaan ihmistä, vittu kaikki riehuja. Täällä on vittu mitä vittu penkarit, kaikki porukat kävelee tuollaisissa vittu haareissa, vittu alieneet ja kaikkea. Ihan hero shit vittu. Vitusta porukkaa. Chille karnevaalipäivä, ei siinä midistä. Ihan kova karnevaalipäivä. Tästä tulee niin hyvä dokumentti, että miten sä voit kyhää sun elämässä niin spontaanisti. Huomenna on kyllä koulu, mutta ei vittu. Huomenna on perjantai. Perjantai menee ihan chillisti yleensä aina. No toivottavasti. Pitäisikö mennä Mustiolle sit? Voi kyllä. Se on Mustiolle sit. Chiikata minkälainen fiilis, mut vittu. Me tullaan vielä takas, hei. Chillatkaa. Tää oli karnevaalipäivä. Tää oli karnevaalipäivä. Näkyy. Tää oli part 4. Ehkä junas vielä jotain pientä shittiä. Ehkä. Näkyy. Näkyy. Joo.